Hei, kauppakeskus Jumbossa, päähissit ja vieraana Jermoboy 666. Outoa on ollut tällä kanavalla vieraana, mutta hei. Joo. Mähän kuvasin näistä hisseistä videon silloin joskus 5 vuotta sitten, mutta nyt ne on uudistettu, joten otetaan uusi video näistä. Hetki, joudutaan ehkä odottelemaan, nää on aika ruuhkas ja okei, sieltä tulee meillä hissi. Katsotaan, onko siellä ketään, ei. Jes. Mennään kakkoseen. Schindlerin, ennen tää oli Schindlerin uusima, valmistettu vuonna 1999 ja sitten 2022 uudistettu, sarja numero 55613B. Kolme kerrosta 0-2 ja 21 henkilöä tai 1600 kilogrammaa. Niin, montako on ruokakassi tänne pitäisi tuoda, että se täyttäisi sen 1600 kiloa. Niin. Mut 21 henkilöä, niin en tiedä, se on vähän kyseenalaista. Niin. Mennään vaikka ykköseen, vaihdetaan siellä hissiä. Niin, ellei se ottaa ne ihmisiä. No joo. Tässähän oli joskus ennen 1, 2 ja 3 kerrokset, mutta sitten vaihdettiin näihin 0, 1 ja 2. Ja tässä ei ole mitään kerrosta merkitty uloskäyntikerrokseksi sillä vihreällä merkillä. Siellä tulikin just hissille käyttäjiä sopivasti. Niin. Pitää ottaa niitä hissille. Jep. Ja siitä ei tarvinnut kauaa odotella. Se tuli tyhjä hissi. Nää tekis 2 tai 0. Joo, tehdään näin. 2. Tässä on jotain ollut ennen. Olisikohan tää, että tässä on ollut se koneen hälytysnappi. Se erillinen. Niin, no vanhoissa hisseissä oli näitä nytikköjä. Täytyy tsekata siitä alkuperäisestä videosta vielä, että miten se oli. Sarja numero 55613A tällä puolella. Ja 2022 uudistettu tämäkin. Ja tarkastus 2024. Joo. Kiva inspektaja. Huoltajakone. Se on se yleinen. Se on se. Kyllä, mutta yleisilme on pysynyt aika samana näissä hisseissä, että merkintälaitteet uudistunut ja sellaista lattia on edelleen sama kuin ennen sitä uudistamista. Sellaiset 2 hissiä Jumbossa. Hei hei. Hei hei.